synkkäri. Se on tosta tosi pelottava, tosi on vähän hemmetin tehokas toi mikki. En tiedä, jos se jättää ihan vaikka nauhoittaa, unohtaa jättää, jättää vaikka puhelun päähän, niin se nauhoittaa sen jälkeen. Se on kiva vakoilla kiinalaisilla ja kiinalaisilla. Tai näitä naapureja. Ei se ole laiton, itse asiassa se ei ole lainmukaisesti laiton. Eli se TVT ei pysty tekemään tätä uutta lakia. Mä oon muuten luistaa siitä kommenttiketjua siitä. Se tupa, kielletään tupa, niin arvovani on vastannut siihen, että ihmiset tupaa ottaa sisään. Mm. Ja sit on vähän enemmän harvemmin. Teille enemmänkin kiinnittää sitä yleisöä, että kaikki kiinnittää siihen, että joku polttaa tupakkaa. Joku tuli kauhean, sit saa keuhkosella saman. Ei oo, mutta ettei oo mietin, mitä se on rappukäytöllä, se on kauppi. No joo, tossa se vaan paha, että on hyvä tupakka. Niin, siinä on aina joku, niin joku tulee joku protestoilma, tai sitten yrittää ajaa yli auton kanssa. Mä en niin tehdä tosta kurvin vierestä saisi ajaa, niin siihen, mikä siinä on lainmukaisesti autoluvossa, kun otetaan, että siinä on joku etäisyys, pitäisi olla joku puolitoista kaksi suurin piirtein. Niin, no, on jo päätetään, että ihmiset pääsisivät. No niin. Se on outo, että sitä yhtä, kun se lähti USA:han kesälomaan, talvilomaan. Tietysti kun se on silloin lähtenyt, silloin päät lähtenyt yksi, että se jänki äijä, se kun ajelee tuossa. Se on ihan mukava mennessä, kun se juttelee pari kertaa. No ei se ikään kuin ihan perus jenkiksi sitä viisumasta päästä, mutta ei se sitä mikään niin tyhmää ole, mutta se vaan kun painaa sitä oikeastaan Amerikkaan. Pitäis sitä vähän osata.
se on nykyisin hirveän vaikea ihmisen avata se ovi ja sulkea se ovi. Tavallaan, miten se tavallaan tuu ovesta, se on ihan haastavampi. Tavallaan mä tulin ovesta. Mitä teki noin poirautta mukaan? Mistä mä katsoin, keskittyy siihen puhelinkeskusteluun ja toi. On ne kiva, että olis vähän turvaamassa. Ei tuommoisesta kyllä oikeastaan hirveästi mitään hyötyä.